Hyvää päivää kaikille, minä olen Jelpe kuten aina, ja se olisi Huntressin aika. Huntressi oli taas pyydelty lisää. Tämä on nyt toinen kerta tässä, nyt kun mä taas uudestaan aloin pelaamaan näitä, niin kuvaan Huntressia. Niin vedetään sitä, ei ole dailyä. Ja tässä on tää meidän loadoutti, millä me lähdetään liikenteeseen. Meillä on Mori, nyt voidaan tappaa jävät, jotka on mennyt second hook stagesiin. Mulla ei ole puddingia, niin otetaan jotain muuta, vähän vaihtelua, ei bloodpointteja tällä kertaa. Sitten meillä on addonia, että meidän throw cooldown on 20% pienempi. Ja sitten on, että vähemmän aikaa kestää wind up se hatchetti. Sitten meillä on Iron Maiden, tätä mä en ole koskaan käyttänyt ennen tätä perkkiä. Se on Legionin perkki. Me avataan kaapit 30% nopeammin, mikä on hyvä, kun tää lataa kaapeista hirveitä, niin me avataan se nopeammin ja saadaan ladattua nopeammin. Plus sitten, jos ne menee kaappiin, me saadaan sellainen ilmoitus siitä, että hei, on tuolle on expose 30 sekuntia. Se on vaan ykkösessä, mä en sano sitä kolmoseen, niin se on vähän shit. Sitten meillä on Corrode Intervention, mikä meillä viime välissä Demogorgonilla käytössä, eli kun matsi alkaa, niin 2 minuutin ajan kauimmat genit musta on kolme geniä on blokattuna. Ja sitten meillä on Scourge Pain Resonance, siellä tulee sellaisia valkoisia koukkuja, kun mä hukkaan siihen tyypin, niin se geni, missä on eniten progressia, räjähtää, menettää 15 progressia siitä ja lähtee menemään alaspäin, jos siinä on joku kiinne huutaa ja riviilaa, missä ne on. Ja sitten meillä on Aimo Liers, eli jos ne tekee Rush Actionin niinku lähellä meitä. 48 metriä on aika iso alue, niinku raja, mutta me nähdään niiden aura 6 sekunnin ajan, mikä on hyvä, jos me chaseataan tyyppiä, niin se hyppää ikkunasta, niin me nähdään se seinien läpi, mihin suuntaan se lähti. Mä voin tuolla kirveellä vähän ennakoida ja prefiree näin. Ja sitten meidän pitää etsiä se purple glyffi taas. Tähän näin. Tää on heti sen Demogorgonin matsin jälkeen perään kuvattuna. Yes, let's go! Tohlasin tietenkin vaan pointit sinne Dredgeni, kun sanoin. Mut mites teillä menee? Toivottavasti menee hyvin. Mitä ootte saanut aikaan? Nyt on tiistai, kun tää tulee ulos, jos mä oon pysynyt näissä vitun aikatauluissa. Hyvä, että saan tällä pari kuvattua tähän näin. Katso, jos mä kuvaan vielä kolmannen, niin sit mulla olisi niinku melkein jo viikoksi tavaraa valmiina. Kuvattuna, niin ei tarvitse miettiä sit, kun milloin kuvaan lisää. Joo, skipataan taas sen, kun matsi löytyy. Eipä taas tarttunut odottaa kauan, meni ehkä 5 sekuntia sen jälkeen, kun mä sanoin sen, niin matsi löytyy, joten... Tässä taas ollaan. Siellä näkyy Dwight Fairfield. Pelaa Dwight Fairfieldille. Ihan vanilasetit päällä, moi pojat. Noin on 2 odolta ja muut alustalla. Sitten on David King. En tiedä, mitä toikin pitäisi taas lausua. Huntress on taas... Voi olla, vaan vähän ruosteessa. Pitää vaatii ehkä vähän totuttelua taas niihin kirveisiin. Mennä hetkiä tältä pelannut. Toksit vaihto. Se ei vaihtanut taskulampuun, niin se on superperkit kuitenkin. Kill the Killer, sillä haulikko mukana tuolla repus. Bloodpointteja, secretti. Bloodpointteja, ja tää on niille kans secretti, ne ei näe tota. Esimerkiksi toi, mitä ne poltti, saattaa olla sellainen, että ne spawnaa yhdessä tai jonkun toisen kanssa. Heaven. Ei tällä kertaa sellainen sisämappi. Niinku lerys viimeksi, siinä on vähän vaikea heittää. Tuolla on genit blokattuna, noin 3, miksi mennään vaan 3, okei, tuolla on 1. Entäs tonne noin? Jos ne olis täällä, tällä kertaa. Demogorgon on ihan vituiksena, on just sellaisessa paikkaa, missä ne oli geni siellä saman tien. Koskettettavana. Nope, ei oo täällä. Kohta paukkuu varmaan 16 geneä saman tien. Ne oli hyvällä sijainnalla kuitenkin, tässä ei ollut pitkä matka niin tuonne. Siellähän ne on jo seikkailemassa. Hello. Mikä vittu se oli? Joku musta kuullut äänen. Siellä liikkuu. Hello. Hello, happy meal, mean man. Box. Niitä 1 osuma. Dead heart this. 2 osuma. Onko Scourge hookki tässä lähellä? Veikka, se ei nyt ihan prioriteetti kyllä tässä näe. Ai joo. Noin. Kedään. Harbiko on ihan perseistä, kun se ei toimi. Ei ole käytössä edes koko elahoito. Tästä Iron Maiden value. Saanko kaapin auki? Kiitos. Potkastaas tätä. Noin. Hyvä, 1 koukku jo ennen kuin saatiin. Ja 1 damage. Niin kuin ennen kuin korrupti loppuu. Loppuu ihan kohta. Tämä nyt uskin on.
Tuolla on juostu. Varmaan menee koukulle päin. Boom. Ja... Huop! Melkein. Ai, se olisi ollut nätti osuma. Olisipa bambuusilla nyt. Ah. Hyvä veto, että alkaa olla tekemään geniä tässä välissä. Mä sain chasin. Ai, hyvä heitto. Vittu melkein. Ai, niin lähellä. Menee nyt vähän kiusaamiseksi. Perkele. Se tietää miten Shaggyä taas luupataan. Noo. Nyt se on lukossa. Padataan. Nyt se varmaan lähtee pois tästä Shaggystä. Niin kuin ne aina tekee. Tai sitten ei, mitä vittua sä oot siinä? Saatana, säikähin. Motherfucker. Mä en päästänyt irti, mä päästin heti itestä. Shit. Mind game. Dead hardy. Boo. Hello. Ei ollut dead hardy. Okei. Okay. No. Siinä kesti liian kauan, kun mä olisin halunnut, joten nimenomaan. Pidään se tähän Skirt Hookkiin. Sieltä on tulossa joku supersankari jo. Saboomaa. Et kerkeä. Pois. Se paukku sekeni. Davidilla on dead hardy ihan vitun varmasti. Käytähän se nyt. Bou. Siinä on aina Mollels-alue sitten. No, boy lower, damn. Se ei pelastettu, joten ei voi viedä sinne, viedä se tohon. Sedään. Mä haluaisin lataa. Mä niin voisin tuonne ihme glyffinkin hakea tässä samalla. Sori, mä kämpin, että mä haluan lataa vaan tästä, kun tässä on lähimmät kaapis. Pam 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 pam. Eivän voisi tuhota tästä kyllä. Geneä pelastettiin. Tää on aloitettu näköjään. Turha potkasta kyllä tässä vaiheessa. Onks täällä kukaan? Jebelation. No. Jos se on kaavissa, niin kuoli kuin Lairan maiden, niin sitten jos se sieltä tota, hyppää pois. Missä se mun vitu glyffi taas menee? Se varmaan tuli takana. Ja David hiilattiin. Näkyyks tossa joku? Ei, näin omieni kummituksia taas liikenteessä. Selkeesti. Sitten, tilanne on about resetoitu. Moro, David. Meni lähän haluu jahtaa sitä, kun se on vasta unhuukattu. Onko muka kaapissa? Tämä on, tulkaa ulos ja huutakaa. Olisin tyytyväinen. Voisi ehkä tutkia näitäkin, keneen täällä. Siellä huudettiin. No nyt exposed. Oliko se David, mikä huuti? Vai kuka? Ihan varmasti kuulin tässä jonkun muun. Mukaan. Menee vähän huonosti, 4 huukkia ja... 2 geneä jäljellä. Ja missä se mun klyffi nyt on? Miten se on tuolla? Saatana, se on nopea. Peräs hakee se tässä välissä. Se pelastettiin jo. Missä vitussa se on se glyffi, saatana? Menee. Jumalauta, taas menee niinku aikaa hukkaa tässä näin, kun se ei vittu voi näkyä. Okei, se on täällä jossain, hyvä. On se menossa tänne päin.
Tuossa on nopea oikeesti, kyllä liikkuu yllättävän nopeasti. Onks näihin edes kosket? Miten? Saatana. Kummituksia. Anna suokin kyllä jahtaa, jos sä haluut. Perkele. Sekin on vielä paletti jäljellä, mutta ei näköjään nyt halua mennä sinne. Onko sulla lithe? Haluut sä hypyn? Perse! Ei oo lithe, se on. Yks geni jäljellä. Ne tekee kyllä ne aika nopeasti. Ja nyt tätä on tehty. Kuka tässä jos? Vedä tänne sitten. Skädeen. Yllättäen toi räjähti, kaappi auki. Se ne antas mun takana. Eikö se J-Swaitti perkele, mua suokin näkee. Divite. Hyppäs ikkunasta. Ai ai ai, melkein. Ah, melkein sain. Hyvät teabagit taas siellä, saatana. No moro, David. Vittu seinää. No, mitäs nyt sanot? Davidilla oli toolboxi, mutta no. Ehkä mä kerkin jonkin muualle. Oho. En ymmärrä tuota mentaliteettia. Tietenkin kun saa yhden stunnin, niin pitää tiibekään, niin saa tällaista. Tietysti pyydän nähdä yksi Nemesis-peli, minkä muuten pelasin tossa yksi päivä. Niin kun se oli taas sellaista, niin kun se alkaa sellainen, että toi... siellä tulee Steve ja Leon vaan vittu tiibekäämään mun naaman eteen. Mä saan niistä Nemesiksellä se tier kolmosen. Nice dead hard. Ja sitten toi mä saan ne kiinni. Laitan molemmat huukkiin. Sitten myöhemmin kun se Leon tulee vastaan taas niinku siinä mua päin. Saan sen kiinni, niin se vaan disconnectaa. Niin kuin, mikä tässä oli idea siinä? Joink. Ah, sullakin on sabo. Selvä, ei haittaa. Nyt sieltä lähti decisive strike pois. En mä vittu kerkeä tonne. Mä pudotan tää. Vittu, just olin pudottamassa, saatana. No, nostetaan se David. Dwight sit. Ladataan. Huukin pitäis tulla kohta takas. Tulee adrenalin jollain. No, kiitos. Onko tuolla ovella ketään? David jo hiilattiin. Dwight pelasetti. Missä vitun välissä, saatana? Ah, se on se Nea. Kyllä. Hyvä. On mun suoki jahtaa. Vittu, melkein osuin. Ai että sul nätti. Osaa heittää kauas. Hyvä dead hardi. Vittu ohi. Saatana. Ja nyt niillä ovi varmaan täällä auki. Jep. Mä lähtee tiipekäämään. Voisi harjoitella vaan heittämistä nyt sitten. Se lähti saman tien pakoon. Se ei jäänyt miettimään. Oletko antanut mulle heittoja? No kaikki karkas. Voi harmi. Voi harmi. Sieltä tuli silti pippi, mikä on ihan hyvä. Sain, en niinku menettänyt mitään, sain vaan periaatteessa plussaa. Ihan hyvinhän se meni. Sain ton glyffin. Ei mulla olisi tullut morikin ollut. Unohin jo. Rip.
No. Mä en varmaan muistanut, että mulla toi Morimo olisi vaan nostanut ja huukannut tyypin saman tien sitten. Jos mä olisin voinut tappaa sen Davidin, mä olisin voinut tappaa sen Morilla, oh my god. Eikö se olisi kuollut siihen koukkuun? Vittu, mä taas unohin sen. No. GGVP. Semmoinen oli Huntressi. Turpaa tuli, mutta ainakin tuli pippi, joten ei haittaa. Mä brännyin partti näköjään. Oliks Bruce tai selfie? Ei näe. Oli siellä, okei. Okay. Dwightilla. Selittää, miksi genit lähti niin vitun äkäsee. Plus sitten kun se aloitti kaikki samasta paikkaa. Tietenkin mä löysin aika nopeasti kyllä. Adrenaline, joo. Kaksi adrenaline. Se on toinen taisi olla full healthissa. Dwightilla ei se ollut decisivea edes. Okei, okay, selvä. Tuli vaan tuo boksi, millä se lähti saboamaan. Alright. Ihan cool. Cool. Kyllä. Näin. Yhden pipin pääs silveri. Not bad. Siihen mä tähtäsinkin. Kattoo kuinka pitkälle pääsee sitä vielä tässä 3 päivän aikana. Riippuu kuinka paljon jaksaa pelaa. Ja kuinka paljon on ohjelmaa tässä näin. Olis 13 päivä. Nyt on perjantai 10. Olis niinku maanantai sellainen. Alright. Joo. Kiitos kun katsoitte, ettekä kommenttia, tykkäystä, mitä piditte. Ja mitä haluatte nähdä sitten taas. Olkaa lista loppumaan. Mulla on seuraavaksi siellä Letslinger tai Twinssi, jompikumpi. Vedän jommankumman niistä. Niiden kahden jälkeen vedän taas varmaan kuin oman, ja sitten mä alan ottaa taas teidän ehdotuksia vastaan, jos sieltä taas ehdotuksia tulee. Mutta näin. Eipä mulla ole sen enempää. Nähdään taas ensi kerralla. Se on moikka moi.